Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat. Tuossa äsken, kun menin tänne maailmankarttajuttuun, tästä putosi 3 palkkia pois, kun me tapettiin se avatari viimeisessä osassa. Ohoko, no nythän meillä menee sitten aika makoisasti. Me tarvitaan intteriä, tuolla olisi intteriä, joten mennään sinne. Avenger plotting new course. Ja. Nyt on aika hyvässä mallissa tää pelailu. Me pitäisi tehdä se Shadow Chamberi, tai uppupata se Shadow Chamberi, joka on yhden klikkauksen päässä. Ja sit me pitää tehdä toi Avatar Autopsy Shadow Project. Tässä kestää kyllä aika kauan. Kato, paranoiksi tuli takaisin. Mitä? New ability. Oh, nyt tää sai sen. Oh yeah. For enemies carry an explosive, they can be remotely detonated by the Psy operative. Vähän hyviä kykyjä. Siis mitä ihmettä? Tuolla mä en tee mitään. No, kyllä mä jotain sillä tekisin, mutta en yrkää paljoa. Tämä näin. Tää pystyy uppaamaan. Tää oli siihen Ethereum-krystaleita. Ah, mulla ei oo krystaleja tällä hetkellä, okei. Toi on kohta valmistuva workshoppi. Totta, mun piti upata jotain, mun tunnoin mitään. Shadow Chamberi. 200 suppalaissa, joo, upataan vaan. Shadow Chamber upgraded. Mitenköhän toi antaa meidän tehdä sitten? Complete the Psionic Gate Shadow Project. Aha, kato, tää tarvii 10 Elerium Crystal. Ne voisi mennä varmaan ostamaan sieltä Black Marketista ne Crystal, jos tarvitaan niitä. Nyt on melkein kaikki palautunut. Eli tää asia antaa meille käyttöön Kremlinit. Niinku meidän aluksessa. Limited, Commander. I appreciate the additional workshop facilities. We'll make good use of them. Mitä tää tekee oikein? Be staffed here. Okay. Workshop facility upgraded. Eli tää tekee siellä kremlineitä. Miten? Niin toi antais special abiliteitä. Jahas. Mä nyt en oikein taidot tän, siis... Taisinko mä tehdä sen oikein? +2 staffing gremlins. Ehkä se valmistaa niitä nyt jotain, en pidä tiedä. Tosiaan me tarvitaan... 2 aluetta on vielä. Me tarvitaan yksi resistanssi kommi vielä lisää. Mä en tätä voi vissiin upata, voiko? Ei voi upata. Okei, elikkä mun pitäisi tehdä uusi resistance gomsi. Poveri alkaa olla lopussa myös. Tuo tulis supplysia pelkästään. Ah, mulla on 2 workshop gremlinia. Okei. Voinko mä tehdä sama tänne? En. Mä olen molemmat sen sinne saman tien tekemään sitä. Okei. Selvä juttu. On all intel kosti. Faceless ja... Elite Officer, Elite Shield Break, Elite Lancer, Gatekeeper. Voi paska, siellä on Elite Gatekeeperi. Mut tää on se juttu, mikä meidän pitäisi tehdä, koska siellä ne antaa extra armorin. Setting course for Sector 9, Western United States. Se on vähän pakko tehdä. Toi Facelessin lisääminen johonkin tehtäviin nyt ei ole mikään ongelma. Intel lisääminen ei ole myöskään mikään
kauhea ongelma. Paradoxi on mukana tullut, meidän Luutnantti on tullut mukaan ja Kjarnal, tää toinen Undertakeri. Siellä on Majuri mukana. Rangeri mukana. Tääkin ole aika hyvässä mallissa tää muija? Mut onks tää medikki? Soldier ability, se on medikki, okei. Aika kovaränkkisiä tyyppejä muuten mukana nyt. Skulljackilla mä en itse asiassa enää tee yhtään mitään. Sähän vois ottaa noin mukaan tonne, kun kerran niitä löytyy. Onko sulla aseessa mitään? Onko sun pakko olla jotain? Ei ole, okei. Crit chance nimittäin haulikko on aika jees juttu. On se tietenkin mihin tahansa aseeseen hyvä juttu, mutta etenkin haulikoihin. Ei muuta kuin menoks. Tässä saattaa olla vähän vaikea tehtävä. Mä en... Vaikkas kuinka hyvä tiimi. Hei! joo. Hyvä ammatti. Näin pelataan tätä peliä. Tuleeko sua voisi kipata? Dr. Tigan has been looking for new methods of intercepting the aliens' data on their latest operation. And it looks like he's found the location of an exposed terminal we could gain access to. Unfortunately, Advent is already in position attempting to freeze the connection. Move in and neutralize all hostile contacts. Secure the area and recover that data. We have to stop their progress before it's too late. Ei tämä on aika tehtävä taas. No. Menace 1-5, this is Avenger. The access point we're after is just ahead. Move to secure the area. Expect hostile resistance. Siellä on... Mä nähdin saman tien kaksi vihu. Sulla on battleskanneri. Mulla on minkälaista hajua tästä kentän layoutista. Se on tietenkin hyvä saada selville ekana. Jos täällä on gatekeeperit ja kaikki, niin ne mutonitkin löytyy. Tuli muuten mieleen. Mun olisi pitänyt ottaa se mun psi-operatiivi mukaan tänne. Vähän liian myöhäistä tällä hetkellä, mutta... Niin. Se olisi tosiaan hyvä... Hyvä saada meidän joukkoon iloiseen. Mies tohon vaikka saan siinä kukaan suojaa, mutta mä haluan nää sipat yhteen. Ne aiheuttaa varmasti suuremman päänvaivan vihulle. Tämä meidän spesialisti rangeri ja toi Juggernaut, also known as Granadieri. Ne on ne meidän tyypit, jotka tulee eturintamaan nytte. Good to go. Sulla on vissiin rannankanni myös. On. Mulla on kaksi spesialistia mukaan. Onko mä laittanut molemmat medikeiksi? Solid copy. Eniten minun huolestuttaa tosiaan se gatekeeperi, se on... Voisin melkein säästää sitä varten nämä mun naatit. Tällä jätkällä siis. Koska sullahan on se kyky, että sä et mennä tässä ensimmäistä vuoroa, jos saa mut naati. Ai. Andromeda, kaksi Arkonia, tuolla oli Arkonia, yksi mutoni. Tossa voi olla kaksikin mutonia. Kartaa mitä siellä on. Mä en oikein tykkää tästä. Tässä kannassa jotain muutakin tuolla. Aa, no siviileitä vaan. Mies häkkää toi. Tää on vähän jännä juttu. No, Arkonit ei oo kovin hauskoja tyyppejä. Kuusikymmentä prosenttia. Nice.
Large cache of intel, muuten sitä just tarvittiin. Loistavaa. Riskejä pitää ottaa. Okei, sit tehdään silleen, että sä oot Overwatchissa. Overwatchissa. Ja. Antaa Paranoexin ampua. Sä menet Overwatchiin. Ja. Sitten. Tää tulee olemaan vaikeeta, mutta koitetaan. Mutoni kuolee. Sit lähtee. Oho, promotion. Kritikalli. Dotkas. Hyvä osuma. Se kuoli siihen. Hyvä, yksi Harkonnen pois pelistä. Shreddaa se. Hyvä. Oho. X-ray neutralized. No se herää henki. Tai se mekki herää henki sinne. Operatiivi vaan kuoli sisällä. Jahas. No saat Lightning Handista ilmaisen vuoron. Ammu vaan sitä. Ah, semmonen Battle Frenzy. Fire once at every visible enemy with your pistol. Okei. No saa varmaan vahinkoa aikaiseksi, ikävä kyllä noin kaksi Harkonnia. Koska siihen loppu meidän vuorot. Mitä, onks sul... Ai niin kun sä tapoit jonkun, niin sä saat ilmaisen vuoron. Vähän aiheutta, että miksi näyttää tätä tää kuvaruutu. Noniin. Mikä mä tekisin? Mies tonne. Varmaan toinen niistä apuu nyt pivot-ohjuksia. Tää tulee vaan lähemmäs. Se nyt ei oo mikään suuri huolenaihe. Oho! 10 vahinkoa kritti-hittyyn. Oi, se melkein kuoli. Ouch. Toi ei ollut kovin hauska juttu. Ei sitten ollenkaan. Nyt ammun tohon, vaikka me sanoin, että pitäisi säättää sitä Gatekeeperille, mutta olkoon näin. Yhdellä HP:llä selvä. Jos hiilast on täyte. Joo. Meillä on niin paljon kumminkin porukkaa ampumassa, että ei me tarvita huolehtia vuoroista. Mut toi network shutdowni pitää saada kokonaan tehtyä. Onneksi mulla on kaksi spesialistia, voidaan häkätä se pidemmältä matkalta. Saa täydet HP:t, vaikka se nyt tulee wounded ihan välttämättä. Roger that.
10 kritti aika. Aika lame motherfucker. Se siitä. Kill confirmed. Saat uuden vuoron taas. Mutta ei kummikaan pysty tehdä mitään tuolla vuorolla, muuta kuin juosta. Se on sen puoleen vähän... Mitäs mulla jäljellä vielä? Se on taas sisällä, ikävä kyllä. Olis kiva tietää, missä ne pahimmat viholaiset täällä on. Minkäs tonne? Mies siellä sinne. Siinä kyllä vasemmalla suojaa, mutta olkoon. Sitten sille, että liiku siihen ja skannaa vähän aluetta. Haluan tietää, missä ne himmetin. Niin tuolla päällä on vihoja. Mä nähtiin jo se heti alussa. Joo. Pitäis vaan saada joku näkymää tonne tota objektiiville asti. Mulla on mimikin käyttämättä vielä. Vähän pelottaa kyllä sen puoleen. Missä se gatekeeper? No varmaan siellä tota objektiivilla on. Se olisi niin perus, että ne on just siellä. Voi tuollakin olla jotain, ketä tahansa. Älä muuten liiku mihinkään. Mä en uskalla ottaa sitä riskiä. Antaa näitten meidän jalkamiesten, normityyppien, kattoo missä tuolla on vihuja. Commander, we have confirmation of the exposed access point. Mut et pysty häkkäämään sitä kumminkaan, vai pystytkö? Ei ainakaan näillä näkymiin. Hitting there now. Come get some. Affirmative. Covering now. Pitäis ladata kyllä pyssyjäkin. Ready to go. Sulla on se toinen Kremlin. I've got eyes on admin troops. Oho, sehän pämäytti. Jaha. Et sä saa ilmaisen vuorossa kuolee. Pään 15. Markkaa ja ampuu. Tai se vaan merkkaa. Tai sit se ampuu. Hovalla strategia. Tää antaa suojan niille. Toisaalta aika huono idea tolla. Mun snipan nimittäin tappaa ton helposti. Menace 1-5. The Advent network is almost entirely locked down. We're running out of time. Get to that terminal. Multiple hostiles advancing on our position. Aha. Sä voit häkätä jo siitä. Aha, hieno. Tosi loistava juttu. Vaikka nyt pari haavoittunutta onkin tässä tullut jo, mutta ei se mitään. Nyt on liian pieni pohja. Otetaan tuo smooli vaan. Ois kyllä onnistunut. Olisi kyllä onnistunut. Menace 1-5. Confirm successful acquisition of the Advent data. Be aware. Hostile forces are inbound on your position. Eliminate local opposition and any reinforcing troops. Minä tapan kaikki.
adjusting sights. Mä luulen, että noin mun snipat kyllä hoitaa tän ihan... No, ei mikään paras prosentti kieltämättä. %62, no... Mitäs toi sun Dead Eye? 47. Mennään 47:llä. Hyvästi. Shield removed. Noihän ei voi hyökätä ensimmäisellä vuorolla, eikö vaan. Tehdään niin, että odottaa ton suojaveke. Ja kaiken järjen mukaan paranoiksin pitäis... Silloin pitäis olla... On vapaat ovet ampua tää kuolijaks. No ei ole. Seems doable. Damn. Scanning. Orders confirmed. Moving out. Orders confirmed. Got it covered. 73. Mitäs olisi run and gun? Ei kun et olekään sama jätkä. On my way. Hyvästi. Only the best. Täällä on vielä jäljellä se gatekeeperi. Ja nää tulee myös. Katsotaan mitä on kyydissä. Lanseri taisi olla. Officeri. Ei, itse asiassa normitrooperi. Officeri ja sitten toi sieltä. Etsi, sulla on mitään hätää. Jaa, jos mä menen tuohon sun viereen tälleen niinku, moro. Sit mä oon silleen ihan, että hei. Ammu tää. Siinä sulle, kun hakkasitte minua. Nailed him, tuon vois käsittää kahdella muulla tavalla. Miten sä et näe ketään? Sitä miekki. Se meni paniikkiin. Ei kuollut. No, paranoissa kyllä näyttää, mihin pystytään. Se ei kyllä tehnyt mitään vahinkoa, mutta katsotaan miten tää... Se snipa tekee vahinkoa. Kyllähän se osuu tietenkin. No ei mitenkään hirmuisesti. Jaa, mitäs jos sä haluat tehdä vaikka itelles tämmösen palveluksen? Mitäköhän se sanoo oikein? Se menee vielä takas. Aika cheatti jätkä. Mies hakee noin. Mitä sieltä tuli? Oh, expanded magazine. No ei itse asiassa mitään kovin hyvää luutti. Ai jaa. Niinkö meinasit? Sulla olisi niinku ois enää pelkästään pistolivuoro. Paljonko tuo sun pistol chance, jos sä ammut sille? No. Turhaan kulutat naatti, hei, tapas sillä vaan. Sitten. Seuraavaksi gatekeeperit.
Missäkään kyseiset herrat mahtaa olla? Vedetään yksi vuoro ihan pelkästään lataukseen ja... Let's rock. Scanning. Ja sä voisit hiilata sitä yhtä, joka on saanut vähän inkuria. Healer mode. Pari tyyppiä sanoi, että tosiaan tämä hiilaaminen ei millään vaikuta siihen, että tuleeko se olemaan sitten gravely injured vai injured. Se oli ihan täyttä RNG:tä. Ainakin näin minä kuulin, mutta en tiedä onko sitten kyseinen päätä oikea vai väärin. Let's do this. Ei mennä. Pysytään tässä meidän tyyppien läheisessä, kun me käytetään kumminkin tämän vuoron lataukseen, niin ei tehdä mitään ylimääräisiä virheitä. Meillä on mimikki vielä käyttämättä, joten pidä nyt mielessä se. Messiä suoja. Sä voit ladata. Hyvä. No niin, sitten aletaan etsiä, että missä se on. Varmaan tuolla jossain. Olisi vaan kiva päästä tuonne ylös, mutta me ei varmaan päästä sinne. On your order. Täälläkin on kyllä kenttä vaikka kuinka paljon, mutta en mä usko, että siellä ketään on. Vähän semmonen niin kuin epäilys, että sinne ne on varmaan eksynyt. Ne on ton objektiiven takana. Jos pitäisi jonkinlainen päätelmä tästä vetää, niin ne on siellä. Kunhan nuo snipat vaan pääsee ampumaan ennen sitä gatekeeperin vuoroa, niin kaikki on hyvin. Täällä on niin paljon ruumiita, että se voi herättää kyllä kaikki henkiä, että se ei ole ainakaan ongelma. Toi olisi paras paikka snipolle, ehdottomasti. Molemmille snipolle. Nyt kuuluu. Okei, ne on tuolla. Asia selvä. Tästä murinasta tiedä, mistä se tulee, mutta... Understood. Moving out. Overwatch. Eli ne on tuolla noin. No need to ask twice. Meillähän olisi tuo häkkäysmekaniikka kanssa. Vai onko tota... Onko gatekeeper? Eihän se ole mekaaninen. Sen ulkokuori on mekaaninen, mutta se on sisältä semmoinen aivo. Ainakin tämmöisen käsityksen mä oon saanut. Go, go, go! Jos menen lähemmäs, niin tapahtuu hirveitä, joten ei. Mä haluan nää snipat tänne positioon edelleen. Sitten vasta. Noin. Siellä ne on. Mitä niitten... Mikä sen aivomömmön kaverina on? Se on kysymys sitten. Harmi kun ei näyttää battleskanneriin. Nyt voitaisiin nimittäin käyttää semmonen. Eihän siellä toisella jätkällä oo tota... No sulla on itse skannin protokolli. Keks tää mitään? Siviile ei mitään muuta nää. Okei. Absolutely. Vitsi kun nuo sipat on vieläkin käytännössä huonossa paikassa. No problem, boss. On Overwatch. Jäsi. Affirmative, covering now. Jäsiäkin sii. Haluu ottaa mitään turhia riskejä. Sillä että kumminkin kaikilla olisi liikkumisvara tai ampumisvara. Nyt näkyy. Damn. Tossa noin. Vitsi kun siihen sais naatin. Siihen itse saa naatin kyllä. Eikö se tossa ollu? Damn. Moving to designated coordinates. Nyt näkyy. Advent troops spotted. Sieldi, gatekeeperi ja normi. Okei.
hyvin klumppasitte itten siihen kesken. Se oli tosi hyvin. Yksi kuoli. Jos tehdään asiaa helpommaksi ja setteroidaan sun vaan noita armoreita pois. Sulla on kumminkin niin hemmetis niitä. Sama juttu. Heitä vaan senaatti siihen. Kaikki armorit vaan veke. Meillä on se mimikki käyttämättä vielä. Harmi kun para ei näe. Nyt tähän klumppiin se gatekeeperi ampuu aivan sata varmasti. Mulla ei ole niinku mitään harmaalta epäilystä siitä. Ammu sitä, saadaan toi pois. Ettei saa aina kannattaa olla mitään ylimääräistä suojaa tolle gatekeeperille. Heitä naatti. Se on kahdesta kiinni tää homma. Naatti vai pistooli? Kortaa tällä. Nyt sulla on vaihtoehtoja sitten. 82, 63 vai mimikki? Run and gun! Ah, nyt sulla on huono prosentti vai? Koita ampu. Hyvä. Sulla on high elevation point, sen takia se oli paremmin prosentti. Okei. Ei nyt ihan putkee mennyt. Ei nyt ihan niin hyvin kuin mä olisin voinut odottaa, mutta tuon loppuun ainakin ihan mallisuoritus. Ton takia meidän pitää vähän säästellä meidän naatteja sun muita, että jos tulee isompia vihuja vastaan, kun me tiedetään, että siellä oli gatekeeperin vierä, niin vähän turha käyttää naatteja mihinkä normivihuihin. Shredder on ne arvorit pois ja jättää sitten snipuolle sun muille heavy-hittereille mahdollisuus tuhota nää yksiköt ilman armoria, että se armori absorboi yhtään vahinkoa siitä kokonaisvahingosta. Kato! Ota sinä tämä. Mä tykkään siitä, että sulla on... Sä oot pistoolimies. Mikäs tää on? Niin tää oli se... Tää Covering Fire. Sieltä tuli Intel 40. Mukava. Hello, Commander. Hello, Commander. Se meni ihan hyvin. Krystaleita. Se olisi aika hyvä juttu toisaalta. Tuolla olisi increase region income. Voinko minä ostaa täältä niitä kristalleita? Voin, se maksaa 30 inteliä. Käytettäisiin
periaatteessa kaikki ne, mitkä mä äsken sain, mutta... No joo. Tehdään näin. On aika paljon adventti-troopereita. No olikin aika paljon. Mut on korpsejakin löytyy. Noita ei kyllä myydä tällä kertaa. Eli nyt meillä on tarpeeksi kristalleita tehdä se. The lab is currently idle. We're wasting valuable time and resources by not conducting any research. No kun siellä ei ole mitään research. Please consider providing us with a directive as soon as possible. Greetings, Commander. Psionic Gate. Sitten mennään tehdä sitä. Sen jälkeen mennään sinne yhteen paikkaan, joka tarvii vain yhden päivän. One who can pull this off. You know, I'd go myself if I could. The gateway is primed. Is the subject prepared? Ready. I hardwired what was left of the Codex brain into Rover. It should be emitting the same signal the Codex used to pass through the gateway. Excellent. Let us begin. We've already seen the Codex opening a similar rift in the field. I am sure you're device will be fine. There. We're set to record across all spectrums. Remember, go in, take some quick readings, then come right back through, okay? It appears our signal has been received. Increasing power. Doesn't look like any place we've been before. Or any place on Earth, for that matter. Perhaps this is the source. The aliens' seat of power, if you will. Secure beyond any physical limitations. Only one way to find out. Go on. We're counting on you. That is definitely not fine, Doctor. The process did work. There was an instant where the device was in between locations. However, once that occurred, the gateway called for a second signature, an organic signature. When we could not provide one, it generated a sort of feedback pulse. Obviously. If the Codex creates the door, this organic signature must surely be the key. Well, we better make sure we have the right key before we try again. I would hate for this to occur to something organic. Agreed. I'll report our findings to the Commander immediately. Yeah. We are now prepared to autopsy the body of the powerful being we recovered, Commander. I feel that we may be on the cusp of attaining a complete understanding of this. This creature represents a near-perfect fusion of human and elder DNA. Though remarkable, it appears as if the creature were unfinished. Perhaps why we were able to ultimately defeat it. Still, this can lead me to only one logical conclusion. We had such hope for you. I believe we have found our avatar. What? We have such big hope for you. By 25. Ooh, sielläkin on kristalleita. Mä haluan tämän näin. Avenger plotting new course.
Mä haluun sen, juu. Se oli kerran melkein tehty. Strategic resource located. Nice. Mitäs sitten tehdään oikein? Weapons dealer. Mä pystyn kontaktiin nyt tehdä vielä, koska mä tarvin uuden resistanssekommia. Tuolla on 5 päivää tohon alien debrisiin. Okei. Okay. Tuolla on 2 jätkää. Tossa hetkinen, paljon meillä on tyyppejä nyt. 2 päivää, 1 päivä. Okei. Okay. Se on ihan jees. Antaa se olla vielä tuolla. Vähän voisin lisätä Kremlin Productionia. Paljon maksaa? 200 suplastia. Mennään sinne. Asennetaan joka paikkaan nyt noita, mitä pystytään laittamaan. Does guaranteed psionic damage to an organic enemy. Paljon tämän uppaammin maksaa oikein? Perhana. Scilab upgraded. Ota toi. Miksi mä pysty laittamaan lisää tyyppiä? Aha, there are no more rookies or... Pitää olla ruukieita. Nää, okei. Okay. No sit siinä vähän turhaa inteliä kyllä, mutta no, enpä tiedä tommosta. Joo, ei sillä mitään väliä. Mitä väliä tommosella? Sieltä tuli semmonen. Paljon toi maksaa. Supplysia. Tuolla on inteliä toi, mä tarvin siihen sen resistanssikommi. Paljon toi maksaa. 225. Aika kalliita on kaikki. Hmm. Ja tuolla vissiin kaikki tehty jo on. Tota olisi kontakti. Joo, mä tarvin tosiaan sen. Tuo suplassikin tarvitaan aika paljon. Mä haluan tuon mun psioperatiivin kentälle. Mä haluan nähdä, mihin se pystyy. Priority message coming through, Commander. Putting it on screen now. I had high hopes for the resistance under your leadership, Commander, and you have outdone yourself. 40 intteliä maksaa. For a month. Toi ei oo kovin paha juttu. Toi ei oo kovin paha juttu, mutta tää on se juttu, joka meidän pitää blokata. Juu. Avenger plotting new course. Tuli taas kuukautiset noi supply dropit. It won't be easy, but I think it's the only option we have at this point. Agreed. We must inform the commander immediately. Ah, commander. Go right ahead. Commander, Central. The Shadow Chamber has completed its analysis of the Avatar's DNA. It has identified the genetic sequence necessary to travel through the psionic gate. Perfect. We can finally shut this Avatar project down for good. However, the gate requires more than a mere transmission of genetic data. The sequence has to be part of a live subject. The key only works in lockstep with the signal. We don't have time to find another one of those things, let alone capture it. No. That part we can handle. We make our own. You're serious? Quite. Though the specimen before us is damaged beyond repair, it has provided us with its complete genetic blueprint. We already possess an unaltered Avatar template from the Forge facility. That combined with the genetic material we recovered at the Black Site should allow us to replicate the procedure here. So, what's the catch? Yes, that. Without an Elder consciousness driving it, the new Avatar would remain as lifeless as the one before us. While I can develop its body, I cannot create the mind to
to drive it. But I can, in a way, by manipulating the new avatar via the psionic network. You want to operate one of these things by remote control? Not exactly. And definitely not me. Interfacing directly with their network would cause severe, if not fatal, trauma to an unprepared central nervous system. As it stands, we only know of one individual who has survived that kind of ordeal. That was different. The stasis suit created the perfect interface to the network, one tailored to your specific biology, Commander. Of any human candidate, you are the most likely to survive the connection. Most likely is not good enough, Doctor. It is the only answer I can give you, and our only option to traverse the alien portal. We need to come up with a game plan before we charge through the enemy's front door, which will give you some time to think about this, Commander. This specimen, this being, is something else entirely, something beyond anything we have ever seen. And yet somehow, our troops once again prevailed. Priority message for the commander coming through on a secure channel, sir. On screen. Sir, it's coming from the Advent Network Tower. You heard me. He's taking a big risk contacting us like this. Hello, Commander. You and your crew are to be commended. Your efforts in rebuilding the Resistance Network and uncovering the truth about the Avatar Project have been admirable. I only wish I had better news to report. When does he ever? Advent is not taking the death of an elder lightly, and in turn have greatly accelerated the final stages of their Avatar Project. A plan is now in place for the rapid processing of all non-essential human life to begin immediately. Very soon, Advent's speaker will announce a breakthrough in gene therapy, a final treatment for the human condition. Billions will flock to gene therapy clinics across the globe. They will never return. I have managed to secure tactical data and access codes to the Advent Network Tower. The speaker's address will be broadcast live to a global audience via this facility. The whole of Advent's network will be listening. It is this hubris that we must use against them. The information I am sending you should allow Dr. Tigan and Chief Engineer Shen to take control of the transmission and disrupt their entire network from within. Though my hope is that this disruption will confuse the enemy's forces long enough to allow your final assault a chance of success, I ask one more thing of you. Take what you have learned. Let the world know what is happening here. Wake them up. Broadcast the truth before there is no one left to listen. It seems we are both out of time. Farewell, Commander. New objective added. Yaha. It looks like we've got our work cut out for us, Commander. We have the target site locked in, Commander. This is our chance to strike at Advent's heart. Once we control the network tower, we can finally show the world what the aliens are doing. There's no turning back after this. Yeah. Squad aim increased. Squad vision increased. Individually concealed. Okei. Okay. Onko tää nyt prioriteettitehtävä? On vissi. Mä haluan suplaisia ekana. Nam. Tänne pitäisi tehdä resistanssi konfi, mutta meillä ei ole poveria. Power relay construction initiated.
Mikäs täällä puuttuu oikein? Ihan se, kaikki on busy. Tuus pois sieltä. Me auttaa tonne. Jaha. Onks kaikki muka jossain pyörimässä nyt? Vai tarvitaanko me tässä mitään? Enää. Onkohan tää ajan tuhlausta vaan? Se voi olla. Voitais kontaktia ottaa joka puolelta, mutta me voitais samalla viedä tää asia loppuun. Concealmentti. Vai visioni? Odotetaan nää kaksi. Meillä ei oikein muun on varaa. 9 tyyppiä. Mennään sinne. Commander, once we move on the Advent Network Tower, it's all or nothing. We won't have time to advance our research or deal with the wounded. We should only deploy once we're fully prepared. Okei. Okay. Se on viimeinen tehtävä siis. Eli mä voin odottaa kaikista kauheampaa. Hmm. Setting course for the Western US precinct. Meille kun yksi psi yksikkö. As health. No niin justi. Mikä joukko meillä nyt on täällä? Okei. Okay. Tiedättekö mitä? Screw everything else. Mennään sinne. Intel kyllä. Avenger plotting new course. Saks tää ostettu Intel? Supplysilla. Market is open. Ei. Okei. Okay. Me mennään tonne. Näillä kahdella. Mitään muuta ei saada. Joten, let's go. Setting course for sector 1, the Arctic. The Arctic. If we're going to infiltrate the Advent Network Tower, we'll have to use a smaller squad. Try to draw less attention to ourselves than we already do. Häkkää ja kaksi nipaa. Käytännössä meidän eliittiä. Meidän eliitti. Joo. Skyranger deployed. We're in the pipe. Sen takia siellä on niin vähän porukkaa vastassa. Commander, it's time we put Advent down for the count. This will be a two-pronged assault. First we hack the heart of the Advent Tower and disrupt their network before the speaker finishes his latest broadcast. Shen's cooking up a little surprise for them that should more than get their attention. With Advent in an uproar, we'll access the portal and take the fight to their front door. All goes well, they won't even see us coming. It's risky. But it's the best shot we'll get. Once we start this, there's no turning back. Move to infiltrate the network tower. Locate the access point and hack in to seize the broadcast signal. Sekähän toi konsilemme tullut noin monta kertaa oikein. No mutta! Jännitys tiivistyy, arvoisat katselijat. Ja loppu lähestyy. Pärjääkö meidän kaverit, pieni ryhmä, tässä tehtävässä ihan loppuun asti? Vai kuollaanko me aivan rumasti?
En tiedä. Mut se jää nähtäväksi. Nimittäin kaikki paljastuu seuraavalla kerralla. Se on moro.